Morjens ja tervetuloa kanavalle. Mulla on tässä tämmönen paistinpannu. Likainen kuin mikä. Vanha. Onko tää nyt näitä teräspannuja? Valurautapannu tää taitaa olla. Ja tää pitäisi nyt kunnostaa ja katsoa, että mitenkä tää kunnostushomma onnistuu ja tuleeko tästä oikein mitään. Mitenkä tämmösen tekis? Tähän pitäisi puhistaa ja sitten pitäisi rasva polttaa, niin sittenhän tästä tulisi jotain. Ei kai siinä auta kun lähtee kokeilemaan. Katsotaan miten tässä käy. Ajattelin teräsharjalla ottaa tuosta enimpiä, mutta aika kovassa tuntuu oleva. Saattaa olla aika vaikea tällä teräsharjalla pelkästään ottaa tuo irti. On kyllä niin pinttynyttä likaa, että yksän tässä olisi, että oikein vetäisi hiekkapuhallus laitteella tai hiekkapuhaltaisi tämän, mutta vaurioituukohan tuo pinta ja lähteekö se tuo rasva tuosta ja ruoste pois. Tokihan tämä voisi polttaa. Jos polttaisi nuotiossa tämän puhtaaksi ja sitten harjaisi tällä teräsharjalla, niin silloinhan se pitäisi lähteä. Ja ainakin kaikki pöpöt ja tämmöiset kuolis. Voisi kokeilla ensin sellaista. Ja sen jälkeen rasvapoltto, niin senhän voi tehdä nuotiossa tai sitten ihan sähköuunissa. Helpompi tapa se on ehkä sähköuunissa tehdä, niin saa nuo ei lämpene ainakaan siinä vaiheessa enää liikaa. Tänään ei pitäisi kyllä mennä miksikään, jos heittää nuotioon ja antaa siellä palaa puhtaaksi. Se on kokeiltava. Siitähän se sitten selviää. No niin, siinä on nyt alkaa olla hiillosta sen verran, että laitetaanpas pannu tulille. Kirjaimellisesti. Annetaan siinä lämmetä ja katsotaan sitten, että lähteekö se yhtään puhtaammaksi. Sehän pitäisi nyt tuossa hiilloksessa palaa tuo kaikki likaa pois. Antaa olla jonkun aikaa tuossa. Se on jonkun aikaa nyt ollut tuossa hiiloksen päällä ja väri on muuttunut. Kuuma se on. Mennyt tummaksi tuosta ihan ja joo, nyt vaikuttaisi, että kirkasta tulee tuolta. Kirkasta tulee, onpa se kuuma. Saiskohan siihen tän keppiä tuohon. Eli tuosta näkee, että puhas rauta tulee esille. Pitää vielä jonkun aikaa tuossa
hinkata sitä puhtaaksi, lämmittää ehkä uudestaan vielä tää ulkopuolelta kaikki. Niin. Joo. Antaa olla vaan tuossa, niin kyllä se siitä kun se lämpenee tarpeeksi, niin se palaa toi rasva ja lika pois siitä. Harjaa sen, niin sit siitä tulee hyvä. Tää ei ollutkaan mikään hätäinen homma puhistaa tämmönen pannu ja sitten se rasvapoltto, niin siinä menee kyllä monta tuntia, kun se tehdään eri vaiheittain. Mut katsotaan sitä, kun päästään sinne asti. Mä puhistelen tätä tässä ja sit kun se on puhas, niin sitten pääsee laittamaan uuniin ja polttamaan se rasvan tähän. Sitten tästä tulee taas hyvä. Noin se on lähtenyt puhtaaksi ja teräsharjalla pyyhitty sitä, hinkattu. Aika kauan siinä meni, että sen sai puhtaaksi tälleen. Nythän tässä on sille, että tää pitää pestä. Ja mä pesen tän pelkällä vedellä. Ja on tärkeää, että se ei pääse enää uudestaan, kun nyt siinä on tää metallipinta ilman mitään rasvaa, niin sehän pääsee tosi nopeasti ruostumaan. Niin mä huuhtasin sen tuolla vedellä. Pesen tästä tämän noin pois ja tämä mitä tähän nyt on jäänyt tuosta vielä, kun sitä hinkattiin sillä teräsharjalla. Mä laitan sen uuniin lämpenemään, niin sitten se kuivaa ainakin. Ja mulla on tuossa uuni jo päällä 150 astetta, että se on kun toista 100 astetta tulee, niin se vesi haihtuu tästä pois ja siinä pidetään jonkun aikaa sitä sitten. Mutta nyt on tarkoitus, että laitetaan lämmintä vettä tuohon ja pestään tämä puhtaaksi. Saadaan kaikki irtopöly ja tämmönen siitä sitten pois. Tässähän voisi kyllä käyttää ihan jotain sientä tai harjaa, tiskiharjaa, mutta enpä käytä. Teen ihan kuule käsiin. Kuumaa tää vesi vähän on tässä, mutta näin. No nyt kun se on tällainen ihan puhas, niin mä otan tosta liinan ja kuivaan sen mahdollisimman hyvin. Eli tää pitäisi saada nyt aivan kuivaksi, ettei siinä olisi yhtään kosteutta. Ja samalla lähtee kaikki pöly siitä pois. Jää tuo metalli tuohon vaan. Näin. Nyt mä laitan sen tuonne uuniin. Uuniin se ei ole vielä ihan... Paljonkohan? No on lähes tulkoon nytten 150. Antaa olla semmonen 15 minuuttia suunnilleen ja sit se on ainakin ihan kuiva.
nyt se on ollut siellä jonkun aikaa, niin otetaanpas tuo pois tuolta uunista. Se voi olla nyt kuuma. Näin, ja laitetaan tuohon uuniin lisää lämpöä. Kun 250 astetta, niin näin. Voisinko ottaa tuosta foliota pikkusen suojaksi. Kun mä alan öljyämään sitä, niin ettei mene tuo hella tuosta likaiseksi. Elikkä ihan rypsiöljyä käytän. Ja tää hommahan menee niin, että se laitetaan todella vähän tuohon. Paras konsti on kostuttaa paperia ihan vaan pikkusen tällainen. Et siihen jää ihan vähän se. Ja aletaan niinku pyyhkimään tuonne tommonen pieni kerros. Vähän lisää. Oho, hop. Pitää muistaa pitää näitä patalappuja. Tää on vielä lämmin tämä. Ja tähän laitetaan tää öljy ihan joka paikkaan tässä näin. Ja ihan pohjallekin ja reunoille joka paikkaan. Tasainen kerros. Hop. Kyllä tää vähän niin kuin lämmin on vielä ja otetaanko siihen vielä tuohon kahvaa. Sivellään nyt siihenkin sitä. Niin. Sitten tuo paperi tuohon väliin, niin ei välttämättä likkaannu tuo patalappu tuohon rasvaan. Tää joutuu näin. Kunhan se taas joka paikassa. Ja nyt on sillä, että rasvaa voi laittaa liikaa. Mutta se olisi tärkeää, että se laitettaisiin joka paikkaan. Ja me otetaan sen jälkeen tuosta puhasta ihan kuivaa paperia ja no, sen verran se on jo jäähtynyt. Voi koskea. Eli nyt kuivataan tämä ylimääräinen rasva tästä pois. Samalla se näyttäisi olevan, että tulee tasavärinen tästä. Näin. Kaikki ylimmäinen rasva pois. Näin. No nyt kun me ollaan laitettu siihen tuommoinen pintakerros rasvaa, eli tämä on nyt ensimmäinen kerta, niin me laitetaan tonne uuniin. Ja uuni annetaan lämmetä 250 asteeseen. Ja tässä alakuunsa tuolla lailla, noin. Roskat roskii. Eli uuni annetaan lämmetä 250 asteeseen. Pannu on uunissa. Annetaan olla noin puoli tuntia. Silloin tämä rasva, mikä laitettiin siihen nytten, niin se muodostaa siihen sen pintaan semmoisen kalvon. Aivan ohue. Ja otetaan se tähän. Taas annetaan jäähtyä. Noin siihen 100 asteeseen. Ja ei muuta kuin uusi kerros öljyä, rasvaa pintaan. Ja sitten taas uuniin. Ja tälleen se menee. Eli aika kauan tässä hommassa sitten loppupelissä menee, mutta jos hyvää haluaa, niin siihen pitää vähän aikaa uhrata.
Nyt on ollut se puoli tuntia tuo. Otetaan tuo pois ja katsotaan. Täällä on jonkun verran vähän käryä tuo öljy. Pikkusen käryy haisee, mutta ei paljon. Ja tämähän nyt on se 250 astetta lämmintä. Ja annetaan pikkusen jäähtyä sen. Se olisi hyvä jäähtyä sinne noin 100 asteeseen tämä. Ja sitten vaan uudestaan laitetaan tuota rypsiöljyä tuohon ja uudestaan uuniin ja taas puoli tuntia. Aika hyvältä kyllä näyttää, että on tasainen väri, tuommoinen tumma. Todella hyvä. Tuosta nyt se on pikkusen aikaa jäähtynyt, niin sama homma vaan. Öljyä ja öljyä ei todellakaan tarvii kovin paljon laittaa aina kerrallaan, niin oho. Ja taas kuivataan ylimääräinen sitten tuosta pois. On se vielä vähän lämmin. Oho. Näin. Sitten vaan uudestaan uuniin ja annetaan taas olla puolisen tuntia siellä. Noin. Onneksi laitoin tämän folion tähän, kun siihenkin tuli nyt näköjään vähän öljyä lirahti, niin saa sen puhtaan. Ei ole tuossa liedellä sitten. Näin. Eli odotellaan puolisen tuntia, tehdään sama homma uudestaan. Tää kannattaa nyt semmonen 3-5 kertaa tehdä, niin aina parempi tulloo. Katsotaan sitten, kun se on ihan loppuun asti tehty, niin miten siinä sitten kävi.
Nyt se on tehty 5 kertaa, käsitelty tuolla rypsiöljyllä. Ja kyllähän siitä tuli hieno. On kyllä hieno musta tämä kauttaaltaan ja annetaan jäähtyä ja onhan sitä melkein sitten kokeiltava, että miltä se sitten käytännössä, miten se toimii. Katsotaan, tuleeko täältä mitään. Kyllä se on imenyt kaikki. Kuuma se on kuin mikään. Kyllä se on imenyt kaiken tuonne öljyn, mitä siihen on niinku jäänyt. Ja tää kannatti laittaa tämä volio tuohon suojaksi, niin ei mennyt nuo levyt, kun sen verran vähän laitoin ohitekin välillä tuota öljyä. Mulla on ajatus, että olisi se hieno kokeilla tätä, mitenkä se nyt toimii sitten. Annetaan jäähtyä ja kokeillaan. Ajattelin, että lettuja voisi paistaa tuolla, niin sittenhän se kävisikö se tuonne? Käyhän se tuonne. Ei se kyllä hirveän paljon tarvitse edes jäähtyä. Pistetään tuosta vaan levy päälle ja nyt pitää muistaa, että tää on vielä aika äkkiä se jäähtyy, mutta on se vielä vähän lämmin tuo kahva, että pitää olla patalappu kädessä, kun koskee siihen. Ei kai siinä, kun aletaan tekemään lettuja. Mulla on tuossa lettutaikina jo valmiina ja nyt pistetään tuohon normaalia rasvaa, millä mä paistan lettuja ja katsotaan miten siinä käy. Laitetaan tuohon ensimmäiseen vähän enemmän. Ainakin käry käy, se ei mitään muuta. Kaitaas tuosta sen, saa nähdä, että ainakin lämmin on nyt pannu tällä hetkellä. On niin korkeat laajat, niin saa nähdä miten se onnistuu tuo kääntäminen tuosta. Tällä pannullahan ei pysty heittämään lettua, että vähän saattaa olla liian lämmin. No. Noin. Aika uutta pesää.
näyttäisi kyllä toimivan ja hyvin onnistuu lettujen paistokin. Ehkä pikkusen enemmän vaatii rasvaa kuin normaali tommonen teflonpintainen pannu, mutta hyvin näyttäisi silti onnistuvan. Ei hassumpi ollenkaan. Voin sanoa tässä vaiheessa, että on tyytyväinen tähän. On onnistunut. Katsotaan nyt minkä näköisiä lettuja näistä sitten vielä saadaan aikaiseksi. Joo, letut on paistettu. Hyvin pelaa. Tuli ihan oikean näköisiä lettuja. Ja pannu on nyt tämän näköinen. Ei ole kyllä moittimista. Tämmöisen pannun huoltohan on sen jälkeen, kun on tehnyt ruokaa siinä, niin antaa jäähtyä. Ja tätä ei lähdetä pesemään tämmöistä valurautapannua niin millään pesuaineilla. Pyyhitään tuo öljy pois, rasva pois, liat pois. Se voi pelkällä veellä pestä. Ja sitten taas kun aloitetaan tekemään ruokaa, niin lämmitetään pannua reilusti. Laitetaan sitten rasvaa siihen, öljyä, mitä halutaankaan käyttää, ja sitten aletaan kokkailemaan. Voin sanoa, että olen tyytyväinen tähän, että onnistuin tämän rasvapolttamaan ja letut onnistu paistamaan. Ja kyllähän tuo niinku parempi on jonkun lihan paistossa ja tämmösten kumminkin. Siinähän se pääsee oikein oikeuksiinsa. Näin tuli tehtyä rasvanpoltto tuommoiseen, jos ajattelee sitä alkuperäistä, mikä se oli tosi likainen pannu. Ja nytten niin on kyllä tosi tyytyväinen. Voin sanoa, että onnistuin. Mä alan syömään tässä lettuja ja nauttimaan päivästä. Oikein paljon kiitoksia, kun olitte taas touhuissa mukana, ja katsotaan taas, mitä ensi kerralla keksitään. Se on morjens! Kokeilin vielä paistaa kananmunaa tuossa ja eipä jää kiinni. Ihan nätisti näyttäisi paistava. Joo, pannu toimii hyvin. Voin laittaa vielä tuohon ohjeet, mitenkä tämmönen rasvanpoltto, pannunpuhistus valurautapannuun tehdään.